vähän hengästynyt, kun piti ottaa tuossa rippeämpi askel, kun huomasin, että pari peuraa tulla uipi. Katsotaan, sehän kun zoomattu. On kyllä huono tämä kuva, mutta siellä on kaverit lähtenyt uimaan. Ei tässä nyt sinänsä mitään ihmeellistä, mutta yllättävän kovaa vauhtista on tuo uiminen, niin kuin jos tästä kuvasta erottuu. Niin. Ja miten jaksaavat uija vissiin tuota kilometritolokulla. En tiedä, minne ovat matkalla. Vesistöylitys, kai siinä se perimmäinen tarkoitus on, että siellä ne meni. Hyvää matkaa vaan minne ikinä auttakin menossa, mutta tämmönen päivitys täältä. Ei tässä sen kummempi vaan. Saapi vaan joku nähdä nyt uivan Peuranjärvessä. Ei nyt ihan joka päivä näin. Joo. Tämmönen pieni peurapäivitys täältä. Sieltä katsotaan vielä, tuossa on Kalevala hotelli. Liekkö no hotellille menossa sitten. En tiedä. Joo. Tämmönen peurapäivitys täältä. Hei vaan kaikille.